Ratsuväki, prikaatit ja jääkäri rykmentti korpisodassa. Me tarvitsemme vielä sen ryhmän, joka tietää korpisodasta kaiken. Partineen tuokoon oman osastonsa. Viimeisen kerran minä tarvitsen vielä Eversiluntanin apua, ja Rukajärvellä sovittiin, että loppuun tämä viedään. Partiseen miehet tuntevat korven paremmin kuin kukaan, ja kävelkööt huomaamatta tänne. Sen joukon ei ole vaikeata kiertää selustaan. Jos vain kommenttia itse jaksaa. Kävelkö, ja se tekee hyvää hänelle. Vaikka alkaa se ikä painaa hänellekin. Ja yhteys on oltava koko ajan.